Kauppareissulle kannattaa kirjoittaa itselleen kauppalista ja pitäytyä siinä. Näin vähentää heräteostosten riskiä ja herkut jäävät hyllyyn. Kasvisten, hedelmien ja marjojen tulisi olla jokaisen ruokavalion perusta. Kasviksista ja juureksista saa tärkeitä mineraaleja. Kasvikunnan tuotteille vähimmäissaantimäärä on 6 kourallista päivässä, mutta hyvänä määränä voi pitää noin 600 grammaa per päivä. Ja niitä tulisi nauttia joka ruokailulla, koska ne tehostavat ruoansulatusta. Makean himon yllättäessä kannattaa mieluummin napata hedelmä kuin suunnata herkkuhyllylle. Hedelmiä kannattaa suosia pieninä välipaloina isompien ruokailujen välissä. Kasvikunnan tuotteista saa elintärkeitä suojaravintoaineita ja kuituja. Kuitujen paras lähde on kuitenkin täyssyvä vilja. Viljatuotteista tulisikin valita mahdollisimman kuitupitoiset vaihtoehdot ja jättää vehnätuotteet pääosin pois. Täyssyvä viljassa on myös paljon suojaravintoaineita. Viljatuotteista paras kuitujen lähde on täyssyvä ruisleipä. Tuotteita valittaessa kannattaa tutkia niiden tuoteselosteet ja ravintoarvotaulukot. Viljatuotteissa ravintoarvotaulukoista kannattaa katsoa erityisesti tuotteen kuitupitoisuus. Samat valintaperiaatteet koskevat myös pastaa ja riisiä. Pastasta kannattaa suosia ruis- ja täyssyvä pastaa. Riisistä saa ravintoarvorikkaampaa, jos riisin tilalle valitsee esimerkiksi riisiä ja ohraa sisältävän vaihtoehdon. Linssit ja pavut ovat kasvikunnan tuotteista parhaita proteiinilähteitä. Niillä on kuitenkin vaikea saada korvattua kokonaan eläinkunnasta saatavia proteiineja. Täyssyvä puuro kannattaa sisällyttää urheilijan ruokavalioon, koska puuro luovuttaa energiaa tasaisesti ja auttaa jaksamaan. Lihoista ja leikkeleistä urheilijan kannattaisi valita mahdollisimman vähärasvaisia vaihtoehtoja, koska lihat sisältävät pääasiassa kovia rasvoja. Vähärasvaisia vaihtoehtoja ovat broileri, riista, lammas sekä porsaan ja naudanlihan laadukkaammat osat, kuten paisti. Kalassa on paljon hyviä rasvanlähteitä ja D-vitamiinia, ja sitä tulisi syödä viikoittain useita kertoja. Käsittelemättömät siemenet ja pähkinät ovat erinomaisia pehmeiden rasvojen lähteitä, ja niistä saa myös proteiinia. Levitteistä tulisi valita vähintään 60% rasvaa sisältäviä tuotteita, koska näissä rasvat ovat laadukkaampia. Ruoanlaitossa kannattaa käyttää rypsi- ja oliiviöljyä, koska näissä rasvat ovat pääasiassa laadukkaita, pehmeitä rasvoja. Maitotuotteista tulisi suosia vähärasvaisia ja mahdollisimman vähän sokeria ja muita makeutusaineita sisältäviä tuotteita. Maitotuotteet sisältävät myös paljon proteiinia. Maitorahkasta on helppo tehdä hyviä ja monipuolisia välipaloja yhdessä hedelmien ja marjojen kanssa. Kananmunassa on hyviä rasvahappoja ja paljon eri suojaravintoaineita, ja se sisältää paljon proteiinia. Näillä vinkkeillä kohti kokonaisvaltaisempaa urheilijan ravitsemusta.